Toinen. Suomen hevonen on alla. Se on tukeva. Farmarijalkainen ratsu. Kyllä vaan. Osuma on hieno. Puupalikka menee aivan säpäleiksi. Is painted in water on the other side of them. Now, when the samurais with their bows and arrows shoot these targets into pieces, the evil is also destroyed. Now, the archers performing the Yabusame ceremony will partake in divine sake. They will promise to do their utmost and will gain strength from the water, the rice and the godly power. Kami present. It is the god Hachiman, who has been summoned here this morning by the priest of the Tsuragaoka Hachimangu shrine to witness this ceremony. Also gods will be very inclined to give out their blessings. Ultimate test of skill. Yabusame ratsastajat ovat harjoitelleet vuosia. Koillaan maailman rauhaa, yhä parempia suhteita Suomen ja Japanin välille. The riders practice very hard and diligently in order to be able to shoot down 3 targets in lähinnä. Sanotaanko tuollaista muurauslastaa, eli siinä on kohta, johon jalka asetetaan ja jalka ei ole sivusta syystä myös. Näette tuossa hevosen kylissä muuta. Ja jalassaan heillä ei ole, pois lukien tässä päätuomarilla, hänellä on vielä sandaalit jalassa, mutta nämä muut samurait, jotka tulevat ratsastamaan, ovat sukkasilteen. Ja samoin ohjat ja itse asiassa koko suitset ovat myöskin hieman erikoisen näköisiä. Tässä vaiheessa haluan kiittää myös lämpimästi kaikkia niitä. Ilman heidän apuaan tästä ei olisi tullut mitään. At this moment, I also wish to thank all the volunteers who have made it possible for this Yabusame and the Spirit of Samurai 2014 event to be organized. Without them, this would not have been a success. Some of these volunteers are right here in the parade, wearing various costumes and acting important roles, such as the targetmen and other positions. Ja näistä hevosista jo edellisessä näytöksessä ja muutenkin kuulimme hieman luonnehdintaa, että Suomen hevoset olivat ne hieman jääräpäiset, mutta kuitenkin sitten varsin uskolliset palvelijat. Mutta tämä viimeisenä tuleva Pilven hevonen, siitä syystä suurmestari ratsastaa itse sillä. Äsken ainakin se vauhti oli kyllä, sanotaanko, päätä huimaavaa. Mutta vaikka Yabusamessa kyse on uskonnollisesta seremoniasta, siitä huolimatta hyvistä suorituksista pitää aina palkita. Ja joka ikisen maalitaulun kohdalla, kun ampuja tulee ja osuu siihen, niin asianmukaiset suosionosoitukset ovat enemmän kuin palkita asianmukaisesti. Voidaan pikkusen itse asiassa harjoitella. Otetaanpa sellaiset pienet taputukset nyt ensin tässä näin. So please let us practice some applause for the riders. In Yabusame event, it is only normal to show appreciation. Siitä saa sitten.
Tuo kuulosti mielestäni jo ihan Jabusamen arvoiselta suosionosoitukselta, vai mitä? Otetaan lupa Jabusamen aloittamiseen. Ensimmäinen ratsastaja on lähtenyt tuolta perältä liikkeelle tänne kohti tuomarointikoroketta. Ja nyt täältä lähtee kirjuri häntä vastaanottamiseen. Tämän jälkeen ruvetaan sitten laittamaan paikkoja kuntoon. So, now the first rider has departed from the formation. Käskyt on annettu. Jabusame alkakoon. The orders have been given. Let the Jabusame begin. Tämän jälkeen ensimmäinen ratsastaja paraa muodostelmaan ja muodostelma siirtyy radan alkuun jättäen jokaiselle maalille omat maalitoimitsijansa. Leave the target helpers there. Muuten noista ratsastajavarusteista, äsken puhuttiin hevosen varusteista, meni käytännössä sen lastulevyn lävitse, eli siitä saa jonkunnäköisen käsityksen siitä millaisella vauhdilla. Now for the bows, arrows and targets. In Japan, the bow and arrow have a different or an extra task. I've already told you about the Jabusame ceremony's purpose as a showing of great skills that is given to the gods. However, there is also one more purpose, and it is the evicting of evil. Is painted in water on the other side of them. Now, when the samurais with their bows and arrows shoot these targets into pieces, the evil is also destroyed. As for the bows and arrows, the bows themselves are about 2.2 meters long, and they're very rare in the world because the Japanese is one of the or maybe the only people in the world who use long bows on horseback. In order to be able to use these bows on horseback, the lowest point of the shaft. As you can observe, they're not whole and they're very expensive. When we saw during practice the samurai shooting those arrows, well, they may be blunt, but they make a big hole in the targets and, well, piece them apart. I wouldn't want to be in the path of one when he flies. As you can see, the gold target helpers are now amassing or gathering beside every target. Sitten tehkää se aivan vapaasti, mutta yhdellä pienellä huomautuksella: ei salamavaloja. Siis ei. The scribe writes down the hits, and all of the at all targets we have a person whose job is to take Ai sentään, kolmas maali. Taisi jäädä siinä nuoli vähän jousee huonosti kiinni, mutta siitä huolimatta raikuvat aplodit ensimmäisenä. Se oli osuma. Se taistettiin tuomita ohimenneeksi. Se oli vain senttien päässä. Ja viimeinen. Sekin taidettiin tuomita. Siitä huolimatta tällaisestakin tehtävästä. Seuraava. Sekin oli huti. Mutta se oli hieno. Upeaa. Ratsastajaa kerääntyvät tuonne radan loppuun ja kävelevät sitten tuonne, tai kävelyttävät hevosensa tuonne alkupäähän. Varusteissa on myös hetken päästä tässä radan sivua nuolten kerääjä. Hänenkin roolinsa on tässä merkittävä. Ja nuolten vaihto suoritetaan. He tulevat sieltä teidän ohitsinne. The most important part of the Jabusame ceremony are now returning back to the starting area. After this, they will change clothes. They will now be coming in on
wearing either period clothes. It's coming from a later age in Japanese history. Also, they will be riding in series of 5 riders, not 3. Jalansuojukset, joiden on tarkoitus suojella villisikojen hyökkäykseltä. Täällä Laakson ratsastuskentällä villisikoja ei hyvemmin viime aikoina näkynyt, mutta nämä ovat silti erittäin tuiki tarpeellisia tässä seremoniassa. Samuraiden mielipiteeseen siitä, että Suomen hevosilla taitaa olla keskimääräistä enemmän omaa tahtoa varmasti. Hieman tästä Japanisaamen historiasta. Japanisaamen on ollut oikeastaan sieltä jo ennen 1000-lukua japanilaisia. Se oli hieno! Se meni aivan säpäleiksi, upeaa. Siinä kohdassa tuli pieni huti, mutta siitä huolimatta hieno suorapilkullisella hevosella. Se oli täys osuma. Se myös. Osuman suora. Wow. Kyllä sillä. Se oli täysosuma. Se meni vain sentin ohi. Miten on 3. laita? Tuomittiinko se osumaksi? Ei näitä nouseva, mutta oli... Ei nouse. Miten käy toinen? Suomen hevonen on alla. Se on tukeva. Varmarijalkainen ratsu. Kyllä vaan. Osuma on hieno. Puupalikka menee aivan säpäleiksi. Se oli valitettavasti pieni huti. Se oli apopyytti. Näyttää olevan tuo ensimmäinen näistä maaleista nyt se haastaa niin selkeästi. Nyt ovat kaikki. Now, all the 5 riders of the second part of Javisami have gone through the course and will return to the original position. Runoudesta ja muusta kulttuurista, mikä johti siihen, että he sekä vähän menettivät tällaista kulttuurista taitoaan, mutta saivat sitten sitä vastoin hieman enemmän näitä sotataitoja, kun joutuivat siellä pitämään joita karuissa provinssioloissa. Aikaa myöten sitten nämä 2 eriytyivät ja näistä maaseutujen aatelisista tulikin näitä soturiklaaneja, joita myös samuraiksi kutsutaan. Siinä 1200-luvun kieppeillä samuriklaanit tulivat niin vahviksi, että he osallistuessaan aatelisten keskinäiseen kiisariin lopulta ottivat vallan maassa ja pyrkivät siihen keisarihallinnon oheen oman sotilashallintonsa. Erittäin tärkeä osa tässä oli se, että samuraille oli kehittää oma kulttuurinsa. Ei riittänyt, että he saavat sotia, heidän täytyy olla kulttuurillisesti näiden aatelisten tämmöisiä. Ja siinä tulee sisään tämä jatusana. Ensimmäinen Ogasawa-varjoiden suurmestari oli toiminut opettajana tuolloiselle Ja sekin taisi mennä siitä. Alakulmasta ohitte. Hän lähti sieltä nyt. Se oli sentin päästä. Tämä olikin herra Suzuki. Ja viimeinen. Se taitaa osua. Minulla on sellainen fiilis siitä. Ei ollutkaan. Voi harmin paikka sentään. Fujilla on sihti kohdallaan. Ensimmäinen menee aivan 1000 säpäleiksi. Toinen meni vähemmän säpäleiksi. Ja 3. Ei siitä osumaan tulla, mutta... Palaisin vielä tuohon huutoon, mistä äsken puhuin. Tämä Injoi-huuto. Se oli hieno osuma. Hänellä on keskittyminen kohdallaan.
eikä pelkoa. Ei todellakaan. Se oli täydellinen suoritus, 3-3. Siinä olivat Jing ja Yang olivat nyt tällä kertaa hyvässä asennossa. Keskittyminen oli kunnossa, hevonen toimi, katsas Nahkaläppien lävitse. Mutta nyt sieltä lähtee. valtavalla vauhdilla. Toinen meni aivan säpäleiksi. Kolmas taisi tulla vähän tuolta takataulun kautta. Tämä oli vaikeuksien kautta Voisin voittoa. lähteäkin, mutta en tiedä tulisinko alas sieltä enää kovinkaan hallitusti. Se voi olla, että osoitukset paikallaan. Kello 13 yleisestä lähti ainakin ihan hyvät suosionosoitukset. En tiedä kello 18 yleisestä. Like the second set is on by Faisal has gone through the course was returning to the starting point. Next we have a set 3 samurai. We have the last riders in the semi-semi. Ja tuossa juuri saimme tiedon, että ensimmäisen jonossa ratsastava herra on vasta 18-vuotias. Se oli Bullseye. Toinenkin oli. Ja vielä kolmas. Se oli täyden kympin suoritus. Hienoa. Se varmasti palkitaan Raikovin aplodeilla. Mitä? Niin, seuraavana ruodossa radalle tulossa herra Havuki. Se tuomitaan ohi. Ei, kun se on osuma. Sekin oli osuma. Siitä jäi nyt epäselvyyttä. Eikä siitäkään. Se oli täysi trio. Hienoa. 3/3. Kyllä vaan. Tämä vahvistaa. Hattu pois silmiltä. Ensimmäinen menee. Toinen menee. Ja pari pohja-apua siinä. Se oli osuma. 3/3 tästäkin. Aivan upea viimeinen 3 sarja. Kaikki ampuivat 3 lätkää viimeisestä 3. Juuri näin. He ovat sen ansainneet. Ja kuten asian kuuluvaa, päätuo. Ja kuten huomaatte, kaikki tänään 2 otteeseen. He ovat myös ansainneet tänään varmasti 100 kiloa porkkanaa ja 60 kiloa kauraa per turpa. Ja omppumehua päälle tulee hyvä mieli. Ja aivan saman tavoin kuin tänne tultaessa, niin nyt täältä radalta pois lähtiessä kulkue järjestäytyy, lähtevät tuolta maalin puolelta ja ottavat sitten jokaiselta maalialueelta henkilö. Sieltä tuette suomalaista budo-urheilua, kun käytte heiltä ostamassa vähän kaffetta.
Sekä kaikille osallistujille. Sekä tietenkin japanilaisille jousiampujille, jotka ovat tulleet tänne Japanista asti. Pyytäisin teitä kaikkia nousemaan vaikka ihan seisomaan antamaan oikein standing ovation-tyyppiset aplodit. He ovat sen ansainneet. Kiitos, kun olette tulleet. Voitte sankareita tervehtiä. Myös meidän paikalliset vapaaehtoiset ovat näiden samojen aplodien. Ovat varmasti ansainneet, että he ovat täällä uurastaneet päivätolkulla tehdäkseen mahdolliseksi tämän tapahtuman. Tästä on hyvä aloittaa kesä. Laskelmien. Ja itse asiassa tapahtuman tiedottaja Kati Hurme-Leikkosen mukaan niin taitaa olla niin, että Laakson kentällä ei olympialaisten jälkeen sen koommin ole ollut näin isoa yleisöä missään ratsastus- tai ylipäätään. Jonka jälkeen sitten hiljennymme seuraamaan shintolaisseremoniaa. ただいま、やぶさめの奉仕を無事に終え、祭事を執り行います。 Yabusame on saatu päätökseen ampujat way and will take away the food offerings. They include rice, sake, and Finnish fish, vegetables, and Finnish bread. Mongol jumaluuden. Next, we will thank the God for his presence and ask him to return. Kiitos, thank you.